Tällä tavalla mä editoin mun videot. Okei, tää on aika hauskaa. Te nyt näette, että miten mä editoin tän videon, mitä sä just nyt katot. Eli ensiksi pitää vaihtaa tää timeline-resoluutio. Eli pitää laittaa silleen, että se video on pystysuuntainen eikä vaakasuuntainen. Eli 1080 kertaa 1920. Eli käytännössä mä kuvaan kameralla suoraan tähän koneelle ja se tallentaa ne klipit sitten tähän näin, kun mä painan stop recording, niin tässä on nyt monta eri klippiä. Tää ei ole ehkä järkevin tehdä näin, mutta nykyinen flow menee tälleen, eli mä kuvaan aina klippi kerrallaan. Nyt kun me ollaan valittu tähän tää klippi, niin tästä pystyy sitten katsoa, että minkä kohdan sä haluat tähän ihan siihen sun oikeeseen lopputeokseen, niin mä tiedän, että se on toi kohta, niin pikakomennoilla mä saan suoraan sen tänne alas timelineille. Sitten mä siirryn tänne parempaan näkymään, niin mä vielä katson, että tää on nyt ok. No miksi mä teen tän tälleen osis, että mä kuvaan eka, sit mä vähän editoin sitä, sit mä kuvaan taas, sit mä editoin sitä. Se johtuu siitä, että mä en yleensä käsikirjoita mitään, niin mä katson sitä videoa koko ajan alusta loppuun, silleen, että se pysyy niin kuin loogisena se video. Niin mä katson sitä videoa koko ajan alusta loppuun, silleen, että se pysyy niin kuin loogisena se video. Ja nyt se pysyy loogisena se video. Okei, nyt kun on tehty nämä kaikki suuret leikkaukset, niin tää on ihan sellainen jees juttu, mitä tehdään niinku CapCutissa. Mutta niinku sen jälkeen, jos pitää tehdä semmoista pikkutarkkaa hommaa, niin mä tykkään tästä. Mä näytän miksi. Eli kun mä lähden tekemään sellaista pikkutarkkaa editointia, niin sit mä rupean avaamaan tästä näitä suuremmaksi, niin sit mä näen, että miten tää audio tässä käyttäytyy. Ja sieltä löytää helposti ne kaikki tyhjät kohdat. Niin jos mä tästä rupean nyt selaa tonne loppuun asti, mä oon tehnyt jo suurimman osan työstä. Mutta täällä niin kuin nähdään, niin tossa näkyy tommonen pieni tyhjä kohta. No CapCutista taas aika hirveä säätää, mutta tässä tää on vaan yhden painikkeen takana. Mä pystyn helposti tätä lähteä tälleen pikkutarkasti editoimaan. Mulla on niinku pikakomennot tota varten. Ja sitten täältä lopusta niin kuin näkyy, niin siellä on turhaa tyhjää tilaa, niin tosta vaan pam. Ja se on pois. Sitten kun on saatu kaikki leikkaukset tehtyä, niin sen jälkeen lähdetään tekemään muita juttuja, jotka liittyy tähän editointiin. Kello on jo paljon tänään, niin ei jaksa mitään hirveitä hullutuksia, mutta voidaan lisätä vaikka tämmönen aloitus transition tänne. Tässä DaVinci Resolvessa on hyvä, että tänne pystyy tallentamaan tälleen, että ihan sama missä projektissa mä oon, niin mulla löytyy tämmönen power bin täältä. Että mulla löytyy ne tietyt musiikit, mitä mä käytän ja ne tietyt siirtymät, mitä mä käytän aina helposti. Esimerkiksi tää tästä on haettu suoraan vaan netistä, niin mä pystyn helposti vetämään tämän suoraan tuohon timelineille ja sitten se löytyy multa sieltä. Sama juttu tämän kanssa. Tää ei ole koskaan sopivan mittainen, niin tässäkin tarvii tehdä vähän pikkutarkkaa työtä, niin mä katon tossa, että milloin on hyvä kohta päästä irti. No toi on varmaan aika hyvä. Sitten mä siirrän se tuohon alkuun ja katsotaan miltä se näyttää. Tällä tavalla mä editoin mun videot. Aika hyvältä. Seuraavaksi me mentiin tänne äänipuolelle, eli täällä voi vaikka nopeasti tehdä pieniä muutoksia, jos haluaa vaikka vähän lisää bassoa omaa ääneen, niin tästä mä saatan sitten laittaa silleen, että nostetaan hieman näitä alempia frekvenssejä, niin saadaan sitten bassoa tähän omaa korkeampaa ääneen. No seuraavaksi olisi sitten värityöskentely, ja aika usein aloitan sillä, että katon, että ihon värit menee ton oikein viivan mukaan. Tämä on siis tämmöinen suuntaa antava, josta pystyy katsoa vähän mallia, että mihin suuntaan ne ihonvärit menee. Niin sitten yleensä tätä hue kääntämällä, niin mä sitten vaihan sen silleen, että toi suurin piirtein toi suurin värimassa menee ton viivan mukaisesti, niin tietää, että on sit ihonväri niin kuin kondiksessa. Ja sen lisäksi muita tärkeitä, mitä yleensä käytän, niin on nämä shadowt, highlightit, eli miten niitä varjoja näkyy ja miten ne korkeimmat värisävyt näkyy. Joskus on vaikka räjähtänyt ne korkeat sävyt, niin mä laitan sitten tosta noita highlightteja pienemmälle, niin kuin näkyy, niin se vähän tasoittuu. Ja sitten jos haluaa vähän kontrastia, niin kuin mulla yleensä aika paljon on, niin tätä voi säätää tästä. Ja sitten kun mä oon saanut mielestäni hyvät näihin, niin sitten mä rupean copy-pastaamaan ihan perus Ctrl-C, niin kuin näette, niin tuolla taustalla noi värit vaihtuu samalla tavalla, niin kuin mä määritin tuolla aiemmassa. Tässä olisi varmaan semmonen copy-paste to all jossain, mutta en ole jaksanut katsoa, että mistä tehdään. Sitten mä lisäsin vielä täältä mun olemassa olevista musiikkikirjastoista, niin suoraan tämän, mitä mä melkein aina käytän, jos mulla on jotain taustamusiikkia. Laitan sen vaan luuppaa tonne alas. Ja tästä eteenpäin se riippuu vaan itsestä, että kuinka paljon jaksaa sitten enää niin tehdä ton lisäksi hommia. Yleensä mä en jaksa ihan hirveästi. Mutta sitten jos on esimerkiksi yhteistyötä tai muita, niin aika paljon mä hinkkaan sitten kaikkien eri lisäjuttuja ja zoomia ja muiden kanssa. Siis mä just tajusin, että tässä on niinku tulos mun pisin TikTok-video. Mä en ole koskaan tehnyt näin pitkään, mutta
Mikäs siinä? Ehkä jollekin on hyötyä tästä. Mutta sitten kun mä oon valmis, niin täällä alhaalla on tämmönen hieno raketin kuva, mikä meinaa sitä, että tätä kautta me saadaan tää video ulos. Sitten mä painan tosta Add to Render QE, niin se ilmestyy tonne oikealle. Ja sitten kun mä oon valmis, niin mä painan tosta vaan Render All. Parikymmentä sekuntia se renderöi tossa, sitten se tulee tuohon mun MacBookin omaan muistiin. Siitä mä jaan sen tonne puhelimeen AirDropilla ja sitten tekstitän sen Captions-sovelluksella, mikä maksaa siis kuukaudessa, mutta silloin on tosi helppo tehdä automaattiset tekstitykset. Ja sitten se on valmis julkaistavaksi. Jos sulla tulee jotain kysymyksiä tästä, niin laita ihmeessä kommenttiin, mä vastailen vaikka videolla sit myöhemmin. Ja kiitos tosi paljon, jos jaksoit katsoa loppuun asti, nimittäin tää oli mun pisin editointi koskaan TikTokkiin.